So, good morning. It's a great pleasure to be here. I hope it's also going to be useful for you. We just practice the technology first. Huomenta. Ja on ilo olla täällä ja toivottavasti se on myös teille hyödyllistä. You know, in the last century, many anthropologists went to visit the Inuit people of the north to understand their forms of life and their way of understanding the world. Viime vuosisadalla monet antropologit menivät tutkimaan inuiittien kulttuuria ymmärtääkseen sitä, miten he elävät ja ymmärtävät maailmaa. And many of the Inuit people found this quite amusing, that these foreigners would come and live with them and try to absorb, and they would invent all kinds of stories for them just to amuse them. Ja inuittien mielestä tämä oli hiukan huvittavaa, että tänne tuli kaikenlaisia ulkomaalaisia ihmisiä elämään heidän kanssaan ja yrittämään ymmärtää heitä. Ja inuitit keksivät kaikenlaisia tarinoita tämän takia. The anthropologists and the ethnologists wrote it all down and later published papers and built their careers on this misinformation. Ja nämä antropologit ja etnologit kirjoittivat nämä tarinat ylös ja kirjoittivat niistä tutkimuspapereita ja myöhemmin ja rakensivat omaa tutkijan uraansa perustuen tähän väärään informaatioon. And in this century, educationalists come to Finland for the same reason. Ja tällä vuosisadalla kasvatustieteilijät tulevat Suomeen samasta syystä. The Finnish education system is the most researched education system at the moment in the world. Suomalainen koulujärjestelmä on maailman tutkituin koulujärjestelmä. If you put Finland education into an education search machine in the university, there are thousands of papers. Jos laitatte tällaiseen opetusalan hakukoneeseen sanat Suomi ja kasvatustiede, niin sieltä löytyy tuhansia ja tuhansia osumia. So I consider myself a bit like an anthropologist coming not to look at the Finnish education system as a whole, but to experience a little bit about Finnish Steiner education, which is perhaps not so well known in the wider world. Ja ehkä hänkin on vähän niin kuin tällainen arkeologi, joka tulee Suomeen, ei tutustuakseen koko suomalaiseen koulujärjestelmään, vaan enemmän tähän suomalaiseen Steiner-koulujärjestelmään, joka ei ehkä ole niin tunnettu kuin tämä koko suomalainen koulujärjestelmä maailmalle. So in my first lecture this morning, I'm going to address the challenges that face us as a global community. Joten ensimmäisessä esitelmässäni tänään tulen puhumaan niistä haasteista, jotka meillä on maailmanlaajuisena yhteisönä edessämme. And I've picked out 3 areas I want to look at where I think Steiner or Waldorf education has to make a contribution. Ja hän on valinnut 3 aluetta, joilla hänen mielestään Steiner-Waldorf-kasvatuksen täytyy tehdä jonkinlainen kontribuutio. And then in the later lectures, I will be looking much more at aspects of Steiner-Waldorf education directly. But to start off with, we're looking at the big picture, at the global picture. Myöhemmissä esitelmissä hän puhuu suoremmin Steiner-kasvatuksesta, mutta tässä ensimmäisessä esitelmässä katsotaan enemmän sitä laajaa, koko maailman laajuista kuvaa. So I'm not a great fan of PowerPoints, but I thought I would try it out today because it helps to structure. If you're listening to a talk in a foreign language, it helps to know at least what he's talking about, even though I'm sure we have an excellent translation. Ja hän ei ole mitenkään PowerPointin-fani, mutta ajatteli kokeilla sitä tänään, koska uskoo, että se voi auttaa ihmisiä, jotka kuuntelevat vierasta kieltä, niin kuin rakenteellisesti ymmärtämään tämän esitelmän rakennetta. And if you would like to afterwards, you can have a copy, either digitally or on paper, of the main, what they're called in English, whatever that is. In German they're called Folien, so I suppose the folios. You can have a copy, so you don't have to write everything down, so you can concentrate more on listening and understanding.
Ja myöhemmin te voitte saada kopiot joko sähköisesti tai paperilla näistä dioista. Joten ei ole pakko kirjoittaa kaikkea ylös, vaan voi keskittyä enemmän kuuntelemiseen. So just before we launch into this, I just say a little bit about myself because it's symptomatic of the topic that I'm going to be talking about. Ja ennen kuin menemme varsinaiseen aiheeseen, hän kertoo hiukan itsestään, koska se liittyy tähän aiheeseen. First of all, I'm a migrant. I'm a migrant worker. Ennen kaikkea hän on niin kuin maahanmuuttaja, tai hän on työssä muussa maassa kuin mistä hän on kotoisin. So I left my home country for economic reasons and I have settled in a foreign country. Eli jätin kotimaani taloudellisista syistä ja olen asettunut asumaan muuhun maahan. So I was born and educated in Scotland and I now work and live in Germany. Hän syntyi ja hänet kasvatettiin Skotlannissa ja hän nykyään työskentelee ja elää Saksassa. Although I think most people in Germany don't consider me as an immigrant. Mutta useimmat saksalaiset ihmiset eivät varmaankaan näe häntä maahanmuuttajana. Because I'm the same color. Koska olen saman värinen kuin he. Secondly, I'm a full-time teacher. Toiseksi olen kokoaikainen opettaja. I have 27.6 lessons on average a week. And I teach history of art and English as a foreign language. Hänellä on 27,6 tuntia viikossa ja hän opettaa historiaa, taidehistoriaa ja englantia oikeastaan. And the school where I work in has the very enlightened practice of teaching in the upper school, in the high school, everything in blocks. Ja koulussa, jossa hän opettaa, on erittäin valistunut yläkoulun opetuspolitiikka. Kaikki opetetaan jaksoissa. Which has many advantages for the students, but for me it has advantages because it means that I can teach my blocks and sometimes I can have blocks when I do the other tasks in my life which are not connected with the school. Sillä on etuja oppilaille, mutta sillä on etuja myös hänelle, koska silloin hänellä voi olla välillä jaksoja, joissa hän ei opeta koulussa, vaan tekee muita elämäänsä liittyviä tehtäviä. So I also work for the University of Plymouth in the UK and I teach on the International Masters Program. Ja hän myöskin työskentelee Plymouthin yliopistolle Englannissa ja opettaa siellä kansainvälisessä maisteriohjelmassa. And I carry out academic research in connection with the university. Ja tähän liittyen hän tekee akateemista tutkimusta. And I also work and have worked for many years for the pedagogical section in Dornach, mostly in the field of international curriculum development. Ja hän työskentelee myöskin Goetheanomin pedagogiselle osastolle lähinnä kansainvälisen opetussuunnitelman kehittämistyössä. So over the years I have had a kind of emphasis in my international work. For many years I was visiting St. Petersburg, and then I had a period in the last decade where I was very closely involved with developments in Kosovo. Ja viime vuosikymmenellä hän vieraili usein Pietarissa. Nyt hän on vierailut sitten Kosovossa viime aikoina. And I had a period where I was quite closely involved in Waldorf education in South Africa and East Africa. Hänellä on ollut ajanjakso elämässä, jolloin hän oli Etelä-Afrikan Steinerpedagogiikan kanssa tekemisissä. And the last 4 or 5 years I've been working with the Indian Waldorf schools, and I currently coordinate a high school training for teachers in India, but also in China. Ja viimeiset 4-5 vuotta hän on ollut kehittämässä Intian Steiner-kouluja. Tällä hetkellä heillä on yläluokkien opettajan koulutus Intiassa, mutta myös Kiinaa varten. So the point about this little biography is not to tell you about me, but to give you an idea of Waldorf education's new cosmopolitan face. Ja hän ei kertonut tätä omasta elämästään kertoakseen elämästään, vaan osoittaakseen, että Steinerkasvatuksella on uusi kosmopoliittivaihe.
And this is one of the main challenges that we are facing as a international Waldorf movement. On the one hand, we have more people working academically in or out of Waldorf than we ever had before. Ja tämä on yksi näitä päähaasteita, mitä Steinerkasvatuksella on. Toisaalta meillä tällä hetkellä on enemmän ihmisiä, jotka työskentelevät akateemisesti Steiner-taustalta. And connected with that is the fact that practically in every country where Waldorf education exists, the state is much more involved in influencing what Waldorf schools do. Not that they're interested necessarily in Waldorf, but what they do affects Waldorf education more than it did 20 years ago. Ja samaan aikaan käytännössä jokaisessa maassa, jossa Steiner-kasvatusta on, valtion toimet vaikuttavat yhä enemmän ja enemmän Steiner-kasvatukseen, enemmän kuin ne vaikuttivat esimerkiksi 20 vuotta sitten. Tämä ei välttämättä tarkoita, että valtiot ovat kiinnostuneita Steinerpedagogiikasta. And the really interesting challenge are the 200 Waldorf schools that are developing in the People's Republic of China. Erityisen kiinnostava haaste ovat ne 200 Steiner-koulua, jotka ovat kehittymässä Kiinan kansantasavallassa. We have in May next year the Asia Pacific Conference. Every 2 years this takes place. And between 2011 and 2013, we will have gone from 8 Waldorf schools in China to probably 200. Ja heillä on jo 2 vuoden välein tällaiset Aasian Tyynenmeren konferenssit, ja vuoden 2011 ja 2013 välillä he ovat siirtyneet 8 Steiner-koulusta niin kuin mahdollisesti yli 200. And what has changed, there's been like a sort of paradigm shift in the way Waldorf education has moved away from Europe and the developed world. There's been a change because in China, they don't want to do it like we do it. Ja tähän liittyy paradigman muutos, ja silloin ollaan siirrytty pois eurooppalaisesta paradigmasta, koska Kiinassa ei haluta tehdä sitä niin kuin me eurooppalaiset sen teemme. In some other Asian countries, Japan, Korea, India, Thailand, Waldorf has been adopted very much in its Europeanized form. Muissa Aasian maissa tähän mennessä, niin kuin Japanissa, Koreassa, Intiassa, Thaimaassa, Waldorf on omaksuttu hyvin eurooppalaisessa muodossa, suorastaan adoptoitu. You can walk into a Waldorf kindergarten in Manila and you see the same pictures on the wall, you see the same toys, you just feel completely at home in a Waldorf environment. Jos kävelet Steiner-kouluun Manilassa, Filippiineillä, niin silloin voi kokea ihan samaa kuin Euroopassa, että näkee samat kuvat, samat lelut, on täysin kotonaan. But like the French philosopher Gilles Deleuze said, what is not all there is. Kuten ranskalainen filosofi, can you repeat the philosopher's name? Doesn't matter. Gilles Deleuze, doesn't matter. Okay. What is not all that there is. Mitä on, ei ole kaikki, mitä on olemassa. It's much more elegant in French, but it's fine. China doesn't want to just take something over and implement it in the way that has traditionally been the case in Waldorf education. They want the name and they want the identification with it, but they want to do it their own way and differently, and quite rightly so. Niin, Kiinassa ei tosiaan haluta tehdä samalla lailla kuin muualla tehdään. He haluavat kyllä tämän Waldorf-nimen. He haluavat, että heidät identifioidaan Waldorf-liikkeeseen, mutta he haluavat tehdä sen aivan omalla tavallaan. Ja tämä on oikeutettua. So one of the things that we're doing in the pedagogical section, we have a small group. We are starting again, because this is not the first time we've done it. We've started again to look at what are Waldorf essentials and what is Waldorf costume.
Ja nyt he ovat pedagogisessa osastossa jälleen kerran alkaneet tutkia sitä, että mikä on oleellista Steinerpedagogiikan ydintä ja mikä on sitä Steiner-pukua. For two reasons. For one reason, we need to be able to say, oh yes, that's a Steiner school or that's a Waldorf school, they come on our world list. But the deeper reason is to offer people in any country, China or Finland or Germany, ways of looking at their practice and saying, are we doing what our principles tell us to do? Ja siinä on kaksi syytä. Se pinnallisempi syy on se, että voidaan päättää, että pääseekö joku koulu Steiner-koulujen maailman listalle. Syvällisempi syy on se, että missä tahansa maassa, on se sitten Suomessa, Saksassa, Kiinassa, voidaan katsoa niitä perusperiaatteita, tarkastella omaa työtä ja miettiä, että olemmeko me tekemässä sitä, mitkä ovat ne meidän periaatteet. So that's what I'm going to talk about in the second lecture. Now we come back to the three challenges, and I will operate this. It says there are going to be three parts to this talk, and the first part has the formula Steiner plus 90 plus, as you can read. Eli hän lähtee nyt näihin kolmeen aiheeseen. Hän puhuu tästä nimenomaan näistä periaatteista seuraavassa luennossa, mutta nyt tästä lähdetään niihin kolmeen osaan, ja tässä on sitten tämä ensimmäinen Steiner plus 90 plus. So the challenge is, what do we do about Steiner 90 years plus later? That's the topic. Eli mitä teemme Steinerille 90 vuotta jälkeen, tai 90 plus vuotta jälkeen? The second topic will be the question of Bildung today. And there's no English translation for the notion of Bildung, which is why I put it here in the German word. Ja nyt tämä aihe Bildung tänään, siis se on saksalainen sana Bildung, joka ehkä suomeksi lähimmäksi kääntyy koulutukseksi, kasvatukseksi, mutta ihan yhtä hyvin voi sanoa, että puhutaan nyt sitten Bildungista, niin se ei käänny englanniksi, ja siksi hän laittoi saksalaisen sanan tähän. I discovered in the academic literature that there's something called Nordic Bildung, which is particularly in Scandinavia. It's interesting. Yeah? Hän oppi akateemisesta kirjallisuudesta, että on olemassa myöskin pohjoismainen Bildung, joka on erityisesti skandinaavinen. So we're going to look at what the challenges are for education policy, what is education for, what philosophies of education exist in the world today. That's the second big challenge. Ja tosiaan tässä tarkastellaan sitä, että minkä kaikenlaisia kasvatuskäsityksiä, oppimiskäsityksiä on maailmassa tänään. Ja se on toinen suuri haaste. So and the third topic is the question of vulnerability. Ja kolmas kysymys on haavoittuvuus. Which I will explain later. Sitä hän puhuu myöhemmin. So, part one, Steiner plus 90 plus. The questions that we are addressing, I just mentioned. What is Waldorf? How do we define it for ourselves? And how do we define it for the authorities, the state? And how do we define it in an educational context? Niin mitä on Waldorf, niin kuin hän jo sanoi, miten me määrittelemme sen itsellemme, miten me määrittelemme sen viranomaisille, miten me määrittelemme sen kasvatustieteen kontekstissa. You notice I said, how do we define it? Who is we? Huomaatte, että hän sanoi me, miten me määrittelemme sen, kuka on me. Is it each one of us individually? Is it the federation? Is it the European Council of Steiner Waldorf Schools? Is it the pedagogical section? Who defines Waldorf? Onko se jokainen yksilö itse, joka määrittelee Steinerpedagogiikan? Onko se Steinerkasvatuksen liitto, joka määrittelee sen? Vai onko se eurooppalainen, miten se sanotaan suomeksi? Steinerkoulujen neuvosto? Vai onko se pedagoginen osasto? Yeah, who decides which schools go on the world list? We're very expansionist. We like to see that the number of schools on the world list gets more. We're over 1,000 now, 1,025. We're quite enthusiastic to have more in the number because it makes us feel more important. But there's a slight problem as to deciding
whether the school in Chengdu, in this horrible industrial city in the heart of China, which has the largest shopping mall in the world, is that Steiner? Is it Waldorf? And who would decide? Ja nyt tietysti me ollaan valtavan laajentuva liike ja ollaan kauhean innoissamme, kun Steiner-koulujen määrä maailmassa kasvaa ja nyt on 1025 ja sitä ollaan sitten, se on todella innostavaa, mutta siinä syntyy tämä kysymys siitä, että miten se määritellään. Että onko tässä kiinalaisessa teollisuuskaupungissa sijaitseva Steiner-koulu kaupungissa, joka on aivan hirvittävä teollisuuskaupunki, jossa on maailman suurin ostoskeskus, onko tässä kaupungissa oleva Steiner-koulu? And if we are a living movement of creative people of initiative, then it's quite hard to formulate any kind of general things that apply to everybody. And it's equally hard to say, where are we all going? What's the future development of Waldorf education when we are all so different? Ja jos me olemme joukko liikkuvia, luovia ihmisiä, meidän on erittäin vaikea tehdä yhtä määritelmää, joka pätee kaikkeen. Ja samalla lailla meidän on vaikea kertoa, mihin steinerpedagogiikka on menossa. And does it matter if we go in different directions? Ja onko sillä väliä, jos me menemme eri suuntiin? And if representatives from our movement are invited to sit with the government committee on the future of the curriculum, are those people mandated to make free decisions, or do they consult with all the representatives of all the movement so that a kind of corporate message is communicated? Ja nyt jos esimerkiksi on Steinerpedagogiikan edustaja kutsuttu johonkin neuvotteluihin opetussuunnitelmasta viranomaisten kanssa, niin onko tällä henkilöllä vapaus yksilönä puhua, onko hänellä mandaatti puhua itsenään, vai pitääkö hänen kommunikoida näitä neuvotteluja kaikille Steiner-koululiikkeen edustajille, eli onko tässä ikään kuin tämmöinen yritysidentiteetti, yritystyyppinen mandaatti? Many years ago I was in this role in the United Kingdom in the 1997 or something. We had the opportunity to speak to the future Labour government before they became the government. Ja hän itse oli tässä prosessissa 1997. Heillä oli tilaisuus puhua tulevalle työväenpuolueen hallitukselle ennen kuin heistä tuli hallitus. This was partly facilitated by the fact that I went to school with Tony Blair. Ja tässä oli sellainen apu, se avitti tätä, että hän oli Tony Blairin koulukaveri. Unfortunately not the Waldorf School in Edinburgh. Valitettavasti Tony Blair ei mennyt Edinburghin Steiner-kouluun. This slight karmic connection enabled us to have talks before he was even the leader of the party and before he then became the prime minister. Tämä hento karmallinen yhteys mahdollisti heidän keskustelevan jo ennen kuin Blair oli puolueen johtaja. It seems like ancient history now, but when he was elected as the young visionary leader of this old tired country, Britain, he said that his main interest was education, education, education. Ja tämä tuntuu olevan nyt muinaishistoriaa, mutta silloin kun hän oli nuori, vastavalittu maan johtaja ja nuori ja innokas henkilö tämmöisen vanhan ja väsyneen maan johdossa, niin silloin hän kiihkeästi sanoi, että hänen päätarkoituksensa maan johtamisessa on kasvatus, kasvatus ja kasvatus. As you may know, Britain was the pioneer of national curricula. Britain had the first really detailed national curricula like most countries nowadays have. Ja ehkä tiedätte, että Iso-Britannia oli tällainen edelläkävijä tällaisissa valtiollisissa opetussuunnitelmissa, jotka ovat täsmälleen määritellyt. And the national curriculum created an education industry which is of enormous financial value to Britain.
Ja tämä loi tällaisen koulutusteollisuuden, jolla on valtavasti taloudellista arvoa Iso-Britanniassa. British companies are coaching national governments in Central Africa and in the Far East to introduce a curriculum that in Britain has long since been quietly put away. Ja nyt monet britannialaiset yritykset myyvät ulkomailla, vaikka Keski-Afrikkaan, sellaista opetussuunnitelmaa, joka on kauan sitten Britanniassa hiljaisesti laitettu pois. But back in 1996-97, the national curriculum dominated everything in Britain. 96-97 tämä kansallinen opetussuunnitelma oli hyvin määräävä Britanniassa. And Tony Blair said to us, yes, it would be really exciting to get Steiner on board. The only problem is the national curriculum. Do you do the national curriculum? And I said, not exactly. Ja Tony Blair sanoi hänelle, että olisi valtavan jännittävä ja hyvä, jos Steiner-koulu olisi mukana tässä kansallisessa opetussuunnitelmassa. Ainoa ongelma on kansallinen opetussuunnitelma. Noudatatteko kansallista opetussuunnitelmaa? Ja Martyn vastasi, että ei ihan tarkalleen. And my colleague Christopher Clowder said, we could do it. Christopher Clowder sanoi, että kyllä me voisimme tehdä sen. And after the meeting, we looked at each other and said, how are we going to do this? Yeah? Ja tapaamisen jälkeen he katsoivat toisiaan ja ihmettelivät, että miten me voisimme tehdä sen. So what we did was we handpicked some friends. It's the best way to start, yeah? And said, let's go through the national curriculum line by line and compare it with the Waldorf curriculum. Ja sitten he valitsivat joukon ystäviä, mikä on paras tapa. Ja he ottivat sen kansallisen opetussuunnitelman ja alkoivat käydä sitä läpi rivi riviltä ja vertasivat sitä Steiner-opetussuunnitelmaa. And then we discovered kind of what we already knew, but it became really clear to us that there wasn't a Waldorf curriculum you could compare with anything. Sitten he saivat selville, että ei ollut olemassa mitään Steiner-opetussuunnitelmaa, mitä olisi saattanut verrata mihinkään. So we first had to write the Waldorf curriculum in order to compare it with the national curriculum, which of course changed every 2 years. Joten heidän täytyy tehdä se Steiner-opetussuunnitelma, että he saattaisivat verrata sitä kansalliseen opetussuunnitelmaan, mutta kansallinen opetussuunnitelma vaihtui 2 vuoden välein. And the outcome of this process is on the table outside. It's a book on the aims and intentions of the Steiner-Waldorf curriculum from Martyn Rawson to Tobias Richter as the editors. Ja tämä tuloshan on tuossa pöydällä ulkona saatavilla. Sehän on tämä opetussuunnitelman päämäärät ja tavoitteet Martyn Rawsonin ja Tobias Richterin toimittamana. The reason I'm telling you this is to show how these things emerge. This book here, to my knowledge, I know at least of 18 different translations of this book, and I just 2 weeks ago got the latest version in Italian. It's taken them 12 years to do it. Ja hän tietää omasta kirjastaan ainakin 18 käännöstä ja sai viime viikolla juuri tuoreen italialaisen käännöksen. Italiassa kesti 12 vuotta kääntää hänen kirjansa. And if you read the foreword, it says, this provisional document will be rewritten in the next couple of years. Yeah, that was published in 2000 and it hasn't happened yet. Ja jos olette lukeneet esipuheen, niin siellä lukee, että tämä alustava työ tullaan uudelleen kirjoittamaan 2 vuoden kuluttua. Se julkaistiin vuonna 2000 ja tätä uudelleen kirjoittamista ei ole vielä tapahtunut. So we called together groups of experts, which is already a difficult concept in Waldorf because who is not an expert? Yeah? We pulled together experts in the different subject fields. Yeah?
He kutsuivat joukon asiantuntijoita kokoon, ja tämä on tietysti vaikeaa Steinerpedagogiikassa, koska kuka ei ole asiantuntija Steinerpedagogiikassa. And we asked them to document what the curriculum was for their subject. Ja pyysimme heitä dokumentoimaan, mikä on heidän aineensa opetussuunnitelma. And because some work had been done in other countries, we collected the existing papers from Austria and from North America and from other places. Ja koska joissakin maissa oli tehty opetussuunnitelmaa tähän tapaan, niin he kokosivat Itävallasta, Pohjois-Amerikasta niitä opetussuunnitelmapaloja, mitä siellä oli. And the only maybe the other way around. The first subject group to deliver their finished, agreed text was what? What subject do you think was the first to finish? Mikä luulette, että oli ensimmäinen aineryhmä, joka toimitti heille valmiin työn siitä, että mikä on heidän aineryhmänsä opetussuunnitelma? Eurythmy, they say. Aha. Very optimistic. Try again. Maths. Maths was their few kind of small, tiny little differences of opinion, so they put them both in. Consensus, no problem. Eurythmy was the last. Niin, matematiikka oli siellä pian. Heillä oli parit erimielisyydet keskenään, mutta he laittoivat ne molemmat. Because even in a small country like Britain, which only at that time had 30 or something Waldorf schools, to find a consensus about the arithmetic curriculum was already too much. Niin, jopa Britannian kaltaisessa pienessä maassa, jossa siihen aikaan oli vain noin 30 Steiner-koulua, oli vaikea löytää yksimielisyys eurythmian opetussuunnitelmasta. So in the end, I facilitated the meetings by going to one group, writing everything down that they said. Then I went to the other group, wrote everything down what they said. Then I went to the third individual, wrote down everything they said, and wove it cleverly together and presented them all with it. Eli hän kävi siis 3 eri neuvottelut, hän rupesi siinä semmoiseksi niin kuin puheenjohtaja-avustajaksi ja kävi kaikissa eri kuppikunnissa ja niissä sitten kävi keskustelut ja kirjoitti kaiken ylös, meni seuraavaan ryhmään ja kirjoitti kaiken ylös ja sitten hän meni vielä 3. yksilön luokse, jota hän haastatteli ja sitten hän kirjoitti nämä kaikki yhteen ja vei nämä sitten nämä itse kirjoittamansa tulokset kaikkiin 3 ryhmään. And afterwards, none of the groups accepted it. Ja mikään ryhmä ei hyväksynyt hänen tuotostaan. So we just put it in the book. Yeah. Sitten he laittoivat sen kirjaan. Nobody reads it. It doesn't make any difference. It's fine. It's okay. Kukaan ei lue sitä, sillä ei ole mitään väliä. So the point is, who are we when we put down on paper or tell the government who we are? Who are we when we say that? And in what sense are we speaking for anybody? Niin, eli ketä me olemme, kun me sanomme, että me teemme näin, ja missä mielessä me olemme ketään sanomaan, että ketkä ne me ovat. And this exemplifies something, this is a Waldorf essential. Yeah? We are a culture of initiative, and we need a culture of trust to enable initiative to occur. Ja tämä on oleellinen asia Waldorfissa. Me olemme aloitteellinen kulttuuri, ja että aloitteellinen kulttuuri voi toimia, me tarvitsemme luottamuksen kulttuuria. And the second Waldorf essential is there is no ultimate, absolute, final authority. Ja toinen oleellinen asia on, että ei ole olemassa mitään lopullista viime kädessä olevaa auktoriteettia. What there is lively discourse. Mitä on elävää keskustelu. And it should be lively. It can even be quite heated, but it should happen. Sen pitäisi olla elävää ja se voi vaikka olla kuumentunutta, mutta sen pitäisi tapahtua. So, as Waldorf education moves into the 21st century, there's 2 possibilities. One, it just becomes so watered down that it just kind of contributes to the general stream of education.
Ja kun on kysymys 21. vuosisadan Steiner-koulusta, niin on kaksi mahdollisuutta. Joko siitä tulee niin vesittynyttä, että se vain antaa semmoisia, niin kuin osallistuu tähän yleiseen kasvatuskeskusteluun. It's a bit like renewable energy, wind energy, solar energy, when they put it into the national grid and it mixes up with all the nuclear-generated electricity. Yeah? Eli vähän niin kuin aurinkoenergia tai tuulienergia, kun sitä pistetään kansalliseen sähköverkkoon, niin sehän sekoittuu sen ydinvoimalla tuotetun energian kanssa. So in Germany you get the opportunity, you can buy green electricity, but if you ask, how do I know it's green? Then they tell you, well, it's of course not green. It's the same electricity as everybody has, only some of it is green. Eli kun Saksassa ostaa vihreää sähköä, niin sitten jos alkaa kysymään, että no mistä minä tiedän, että se on vihreää, niin vastaushan on, että tietenkään se ei ole sen vihreämpää, se on sitä samaa energiaa, mutta osa siitä on vihreää. So, does Waldorf education just merge? It won't die out. Will it just blend into progressive education and is not really very identifiable as distinct anymore? That's one path. Et käykö niin, että steinerpedagogiikka vaan yhdistyy muuhun progressiiviseen kasvatusajatteluun ja että se ei ole enää erityisesti tunnistettavissa, se on niin sekoittunut? Or does it do what it originally was intended to do, be a radical alternative? Vai tekeekö se sitä, mitä sen alun perin tarkoitettiin tekevän, olevan radikaali vaihtoehto? If most of the things which characterize Waldorf education have long been adopted by the state, good ideas spread around, then what's the role of Waldorf education if they already do it like that? Jos kaikki steinerpedagogiikan ideat on jo kauan sitten otettu valtion kouluun, niin mikä on sen funktio? Because they have much more effective methods of training and professional development, they can do these things much better than we can. Koska yhteiskunnalla on paremmat tai tehokkaammat niin kuin opettajan koulutusmenetelmät ja muut tällaiset, niin he voivat paljon tehokkaammin ottaa nämä meidän metodimme ja käyttää niitä. So the question up here, how will we get there? To get there is the future. Yeah. How do we get back to being a radical educational alternative? Do we need a radical educational alternative? Niin, viimeinen kysymys on siis, miten me pääsemme sinne tulevaisuuteen, tai miten me pääsemme takaisin siihen, että me olemme radikaali kasvatusvaihtoehto. Tarvitseeko meidän olla? This is just a little image. This is a radical educational alternative. This is a Waldorf class 1 in a state primary school in a village in Kosovo. And as you can see, the teacher is the one in the middle. Ja tämä on kuva niin valtiollisesta ensimmäisestä luokasta, mutta Steiner ensimmäisestä luokasta Kosovossa. And she's wearing the teacher uniform. Ja opettajalla on opettajan uniformu. It's great. In Kosovo, the teachers... This is a Steiner teacher in a Steiner class in a state primary school. Yeah. But she's wearing the uniform of the school teachers. Niin, eli se on Steiner-luokka valtion koulussa, ja hänellä on opettajan kansallinen uniformu. In India, the Waldorf pupils wear the uniform, and in Kosovo, the teachers wear the uniform. Intiassa Steiner-oppilailla on koulupuku, ja sitten Kosovossa taas opettajilla on koulupuku. That's a radical alternative to do Waldorf education in a state school in a post-conflict country where there was no basis for this at all. Ja tämä on radikaali vaihtoehto, tehdä Steiner-kasvatusta sodan jälkeisessä tai konfliktin jälkeisessä maassa, jossa ei ollut minkäänlaista pohjaa Steiner-kasvatukselle aikaisemmin. And it's a preschool class. In other words, it's 5-year-old children. Ja tämä on esikoululuokka, nämä ovat 5-vuotiaita.
And what was radical was that we made it possible to introduce a preschool class for the first time in the history of Kosovan education into primary schools. Ja se, mikä oli radikaalia, oli, että tämä oli ensimmäinen kerta, kun Kosovossa kouluun liitettiin esiluokka. Because there was no preschool, no kindergarten education in Kosovo before. Ennen tätä Kosovossa ei ollut minkäänlaista lastentarhaa, minkäänlaista esikoulua. And by putting it in the school, it made everybody take it seriously. Ja koska se liitettiin suoraan kouluun, kaikki ottivat sen vakavasti. And this lady is paid the same as the other teachers in the school. Ja tämä opettaja saa saman palkan kuin kaikki muut opettajat koulussa. It's not very much, but in this village there's 98% unemployment. Se palkka ei ole iso, mutta siinä kylässä on 98% työttömyys. She's the only person who has an income from her family of about 48 people. Hän on ainoa ihminen, joka 48 hengen perheestä tuo kotiin palkan. So that's a kind of radical alternative. Se on eräänlainen radikaali vaihtoehto. So here we have Waldorf teachers in India learning to paint in the lower grades in class 1. Tässä on intialaisia Steinerkouluopettajia, jotka opettelevat maalausta, ekan luokan maalaustuntia varten. And these teachers will be teaching or already teach in schools where there is no Waldorf training really. Ja nämä opettajat opettavat sellaisissa kouluissa, joissa ei ole niin kuin mitään Steinerpedagogiikkaa perehtymistä tai heillä ei ole mitään Steiner-koulutusta. And you have to be very wealthy to send your children to these schools. Ja sinun täytyy olla rikas tai varakas lähettääksesi lapsesi näihin kouluihin. That's another alternative, perhaps not so radical. Toinen vaihtoehto ei ehkä niin radikaali. Does anyone know what that is? Tietää kukaan, mikä tämä kuva on? That's the oldest pedagogical image that we have in human cultural history. Tämä on vanhin pedagoginen kuva, mitä on olemassa ihmisten kulttuurihistoriassa. It's kind of preschool. Esikoulua. It's a sort of prehistoric preschool. Esihistoriallista esikoulua. This is on a piece of slate that's about 35,000 years old. Tämä on kivitaululla, joka on 35 000 vuotta vanha. And it portrays a series of almost certainly female figures, they have no heads, who are dressed, or at least they're portrayed, in a rhythmical way. Tässä kuvassa on naishahmoja ja he ovat puettu rytmisellä tavalla. In other words, these crisscross lines and these patterns give it a kind of rhythmical, structured form to the movement that they are obviously, from the shape of them, they're obviously in movement, they're obviously dancing in a row. Ja näistä ristirastiin menemistä viivoista ja niiden rytmeistä, niin siitä näkee, että he ihan selvästi ovat liikkumassa, he ovat tanssimassa. And this one here has a child on her back. Yhdellä on lapsi selässä. Reunimaisella. It's a kind of prehistoric image of culture, of pedagogy, of Bildung. Ja tämä on siis esihistoriallinen kuva kasvatuksesta ja nimenomaan Bildungista. Okay, so that's another way of looking at it. So, short history of Waldorf education. Steinerkasvatuksen lyhyt historia. Steiner's direct involvement in the Waldorf school in Stuttgart. He is the school director. And when anybody has a question, they go to him and he answers it. Eli aluksi Rudolf Steiner oli koulun pedagoginen johtaja. Jos jollakin oli kysymys, he menivät Steinerin luokse ja Steiner vastasi kysymykseen. We have these books, transcriptions of the teachers' conferences. Meillä on ne kirjat, joissa on kirjoitettu ylös opettajan kokoukset, joissa Steiner oli läsnä. And it's an interesting structure for the book because it says teacher X
and then there's a short question, and then the answer from Steiner is long, and then teacher Y asks a harmless question, then there's a long section. Mielenkiintoisesti koottu teos, jossa aina opettaja X kysyy lyhyen kysymyksen, johon Steiner antaa pitkän vastauksen, jonka jälkeen opettaja Y kysyy myöskin lyhyen kysymyksen, johon taas Steiner antaa pitkän vastauksen. I understand from people who were closer to that time that in fact there was quite lively discussion, but the stenographer only wrote down what Steiner said and not what the other people said. Ja siis ilmeisesti oikeasti kuitenkin oli elävä keskustelu käynnissä, mutta pikakirjoittaja kirjoitti ainoastaan Steinerin vastaukset eikä lainkaan kysymyksiä. So you know, many Thursdays Steiner took the train to Stuttgart and walked all the way up from the railway station to the school, which is a long walk if you do it on foot, and visited the lessons all day and went to the meetings in the evening. Ja siis Steiner usein otti junan Stuttgartiin, käveli koululle, oli koko päivän seuraamassa opetusta ja sitten jäi illalla kokoukseen. And he changed things regularly. Ja hän koko ajan muutti asioita. And he gave people tasks. Ja antoi ihmisille tehtäviä. He said to the woodwork teacher, think of something useful to do, grade 5, grade 6, do something useful. Esimerkiksi hän sanoi puutyön opettajalle, että luokalla 5 ja 6 tee jotain hyödyllistä. So the teacher, who was very creative, came back with a wooden spoon and said they could make a wooden spoon. They could carve a wooden spoon. Ja sitten opettaja tuli takaisin puulusikan kanssa ja sanoi, että tämän me sitten veistimme. And Steiner said, yeah, in German. Ja Steiner sanoi, niin. You could do that. Voisitte tehdä tuon. And as a result, I have 4 beautifully carved wooden spoons from my 4 children at home, which we don't use for real cooking, but are in our Waldorf trophy section. Yeah. Ja tästä seuraa, että hänellä on kotonaan 4 kauniisti tehtyä puulusikkaa, joita he eivät käytä, vaan ovat heidän Steiner-trofikaapissaan esillä. The point is that wooden spoons are a good idea for carving, but it's not the only idea that you could apply in that situation. Niin, siis puulusikat ovat hyvä idea, mutta ne eivät ole ainoa idea, jota voisi käyttää siinä tilanteessa. So that's the kind of wooden spoon principle. Se on puulusikan periaate. Which moves very quickly to the second word, canonization. As soon as Steiner had died, they gathered everything that he'd said together, and that's the first Waldorf curriculum. Ja heti kun Steiner, tästä tullaan tähän toiseen pykälään, tämän kanonisaatio, eli heti kun Steiner kuoli, he kokoontuivat ja kokosivat kaiken, mitä Steiner oli sanonut heille. So there were 2 versions. Stockmeyer collected all the sections from the lectures and grouped them into 2 volumes with information about the subjects. Ja tästä tehtiin 2 versiota opetussuunnitelmasta. Stockmeyer kokosi Steinerin esitelmistä kappaleita, kokosi ne aineiden yhteyteen ja kirjoitti siihen lyhyitä kappaleita väliin. That was the kind of phlegmatic, melancholic approach. Tämä oli flegmaattis-melankolinen lähtökohta. And the choleric approach was from Carolina von Hildebrand, who was a very small, very energetic, very pushy woman. Ja koleerinen vaihtoehto tuli sitten sieltä Carolina von Hildebrandilta, joka oli hyvin koleerinen, pienikokoinen ja hyvin niin kuin ehkäpä päällekäypä nainen. Of course, in those days you had to be fairly pushy as a woman to be noticed at all. Noina aikoina naisten täytyy olla aika päällekäyviä ylipäänsä tullakseen huomatuiksi. And she wrote down in a much more artistic way the Waldorf curriculum as she understood it. Ja hän kirjoitti taiteellisempaan tyyliin Steiner-opetussuunnitelman niin kuin hän ymmärsi sen. And between these 2 versions, things were canonized like church dogma. Pretty much the same traditions were passed on, even transported to other foreign countries like the US and South America and so on. They did it just like that. Ja näiden 2 opetussuunnitelmaversion välillä tapahtui tämä kanonisaatio, eli näiden sisältö siirrettiin sitten vähän niin kuin kirkon dogma, niin myöskin muihin maihin, Pohjois-Amerikkaan, Etelä-Amerikkaan. And the founding fathers, mostly,
few mothers, but mostly fathers of the Waldorf movement in each country, interpreted the way it should be and dominated the movement. And most of those heroic figures are no longer with us. Ja perustavat isät, muutama äitikin ehkä oli mukana, mutta perustavat isät tarkoittaa myöskin tämmöistä niin kuin vanhempaa, eli ei välttämättä ehkä fyysisesti isä, jotka perustivat näitä kouluja, niin he sanoivat, että miten näitä kaanoneita pitää tulkita siinä maassa, ja näin sitten tehtiin. So in some countries the heroic pioneers are still there because it started later, but generally speaking they have moved on. Suurimmassa osassa maata nämä sankarimaiset pioneerit ovat jo poistuneet kouluista. Joissakin maissa heitä vielä on, koska niissä maissa koululiike on alkanut myöhemmin. It's interesting that the heroic pioneers in China are no longer there. Mutta Kiinan sankaripioneerit eivät enää ole siellä. After 7-8 years, completely burned out, retired to California. 7-8 vuotta ja he ovat niin kuin loppuun palaneita ja eläkkeellä Kaliforniassa. Conditions are different for being pioneers today than they used to be. On erilaista olla pioneeri tänään kuin oli aikaisemmin. The next thing we have to deal with is the accommodation with the state. Ja sitten tämä sopeutuminen valtioon on seuraava vaihe. In some countries earlier than others, in some countries only quite recently, in some countries the accommodation with the state has led to the collapse of Waldorf education. Ja tämä on joissain maissa tapahtunut aikaisemmin kuin toisissa, joissain aivan viime aikoina, ja joissakin maissa tämä on johtanut Steiner-liikkeen romahtamiseen. That leads to a phase which I would describe as post-modern Waldorf. Ja sitten me olemme tulleet tilanteeseen, jossa on jälkimoderni Waldorf. So what characterizes modernist education is that there is a grand picture, one big cosmology that explains everything. Mikä määrittelee modernismia on se, että on yksi suunnitelma, yksi kosmologia, joka määrittelee kaiken. Every part of the theory has its place in the grand narrative of the whole. Ja joka ainoalla pienellä palasella on paikkansa siinä suuressa narratiivissa. Okay, the grand narrative is no longer taken seriously, and people pick and choose the bits of Waldorf that interest them, that they think make sense. Ja suuria narratiiveja ei enää ota vakavasti. Ihmiset valitsevat niitä pieniä Waldorf-palasia, jotka heidän mielestään ovat mielekkäitä. Waldorf teachers don't only read Steiner, they take ideas from elsewhere. Steinerkoulun opettajat eivät enää lue pelkästään Steineria, vaan he ottavat ideoita muualtakin. State schools look at examples of Waldorf and pick. In English we say cherry pick. Yeah? You pick the good bits out and leave the difficult bits. Englanniksi valtion koulut myöskin ottavat Steiner-kouluista palasia, ja englanniksi heillä on sana, että poimitaan kirsikoita. Mä sanotaan, että poimittaisiin rusinoita, mutta... The next factor is globalization, which affects all aspects of life, including Waldorf education. Kansainvälistyvä maailma vaikuttaa kaikkien elämän alueisiin, myös Waldorfiin. We have an ambivalence in relation to globalization as Waldorf that has to do with the notion of what in German was called an allgemeine Menschenkunde. Allgemein means general or universal understanding of human development. Ja meillä on ambivalentti suhde tähän kansainvälisyyteen, ja se johtuu yleisestä ihmisopista. So you could say Waldorf education already is globalized. Steinerkasvatus on jo globaalia. But of course, in reality, it is always localized. Mutta todellisuudessahan se on aina paikallista. And should be. Ja sen pitäisi olla. So we're not a globalizing education, we're a glocalizing. Yeah? Mixture between global and local. A glocalizing. Ja emme siis ole kansainvälistämässä kasvatusta. Ja nyt sanahirviötä ei voi suomeksi tehdä. Se on yhdistelmä, että muutetaan, että kun global ja local on niin lähellä toisiaan, niin siitä voi tehdä yhdistelmäsanan. Mutta suomeksi kansainvälinen ja paikallinen ei ole niin mitä me tehtäisiin siitä? But what really matters...
I was trying to explain the word global. Yeah, it's not global and local. It's not transferable. No, it's non-transferable. Yeah, it's an international word. Yeah. Underneath all this is what's called living practice. That's what you and I do. Ja kaiken tämän alla on elävä praktiikka, se elävä käytännön työ, mitä me kaikki teemme. And what you and I do in our lessons relates to all that, but not one to one, not 100%. Ja mitä me teemme oppitunneilla, sillä on suhde tuohon kaikkeen aiemmin mainittuun, mutta sen suhde ei ole yhden suhde yhteen. So I now want to move on to the question of educational theory, and to illustrate it, I've just put in some main lesson work from my students on globalization, interesting topic, on China in this case. Tästä toiseen osaan, kasvatusosaan, tässä on esimerkkejä hänen oppilaittensa jaksovihkotyöstä. Those were the 3 worst examples from the class of 38. 3 huonointa esimerkkiä 38 oppilaan luokasta. Vitsi. No, it's not true. Those were the nicest ones. Obviously, Ei, that's why I have a photograph of them. Yeah. So I photograph all the work that the pupils do, which is why it was so hard for me to choose one picture. So. Ja hän ottaa kuvan kaikista oppilaittensa töistä, siksi hänen oli niin vaikea valita yksi kuva. So, short history of the idea of education. Lyhyt kasvatusidean historia. So, in the European Enlightenment, 18th century, 19th century, the idea emerged that we can free ourselves from superstition, we can free ourselves from hierarchies, we can free ourselves from the church and things like that. Eli tämä on valistuksen ajan idea, että ihminen voi vapauttaa itsensä taikauskosta ja hierarkioista ja siirtyä tämmöiseen onnen tavoitteluun. And we trust reason. In German, Vernunft. Kant called it Vernunft. Yeah? In other words, we would trust our ability to think to solve problems and not just believe what people told us. Ja luotamme siis järkeen ongelmanratkaisussa sen sijaan, että vain uskoisimme, mitä ihmiset sanovat meille. And it was part of the Enlightenment project that we could emancipate ourselves from other people who dominated us. Ja se oli siis valistusprojektin idea, että voisimme vapautua toisista ihmisistä, jotka dominoivat meitä. So that we could pursue the goal of happiness. Että voisimme pyrkiä onneen. Like it says in the American Declaration of Independence, yeah? For the pursuit of happiness. Of course, the Americans interpret happiness today differently than in the age of Enlightenment. Ja näinhän tämä onnen tavoitteluhan on myös Yhdysvaltain perustuslaissa, ja tuosta itsenäisyysjulistuksessa, mutta yhdysvaltalaiset nykypäivänä tulkitsee kyllä onnen tavoittelun eri tavalla kuin 1700- ja 1800-luvun valistus ymmärsi sen. The pursuit of happiness doesn't mean entertainment and consumption and having a good time. Happiness was a translation from Aristotle and meant the good life, morally virtuous life. Ja se onnen tavoittelu ei tosiaan tarkoittanut kuluttamista ja viihdettä ja viihdytetyksi tulemista, vaan se oli Aristoteleelta ja tarkoitti hyvää elämää, moraalisesti arvokasta elämää. And the idea was that each person, first of all just men, but later women and later slaves and other people, each person had the right, the basic human right, to pursue a good life. That's the basic idea of emancipation. Emansipaatioajatuksen kuuluu, että jokaisella ihmisellä on oikeus siihen tavoitella sitä hyvää elämää. And by applying our reason, we could improve life continuously, what we generally call progress. Ja että järkeä käyttämällä voisimme parantaa jatkuvasti elämää. And out of this idea came the notion of Bildung, which in German means formation, but actually it means self-formation, forming yourself. Ja tästä syntyi tämä saksalainen käsite Bildung, joka oikeastaan tarkoittaa muovaamista, mutta itsen muovaamista.
So the original idea was developed by people like von Humboldt and Schiller and Hegel. Idealist philosophy saw the possibility of emancipation through reason, through the process of self-formation in education. Ja siis tällaiset hahmot kuin von Humboldt ja Schiller ja Hegel, idealistinen filosofia, näki mahdollisuuden, että järjen kautta ihminen ja niin kuin itseään muokaten voisi saavuttaa sen paremman. People always forget Karl Marx, but he belongs there as well. Bildung was, for Marx, that was the main path to the emancipation that he was pursuing. He gave that idea up later, but originally Marx was all for Bildung. Ja usein unohdetaan Karl Marx. Alun perin Karl Marx oli vahvasti, hän kuuluu tähän, hän oli vahvasti Bildungin kannalla, uskoi, että sen kautta saadaan parempi elämä. So Myöhemmin hän luopui siitä. The next thing that happens is traditional societies break down, industrialization, urbanization, people live in big cities working in factories. Seuraavaksi entinen yhteiskunta hajoaa, tulee teollistuminen, ihmiset muuttavat suuriin kaupunkeihin. Which means that people are no longer self-sufficient, they are dependent on other people doing things for them. Ihmiset eivät ole enää omavaraisia, vaan ovat toisten työn varassa. And as we know, this led to an experience of individual alienation. People no longer felt embedded, carried in a social structure like they did in the Middle Ages or in ancient societies. Ja tästä seurasi semmoisen yksilöllisen vieraantumisen tunne. Ihmiset eivät enää kokeneet, että he olivat sisällä yhteiskunnassa sillä tavalla kuin keskiajalla tai muinaisissa kulttuureissa. So the state develops a bureaucracy to organize, among other things, Bildung. Ja niinpä yhteiskunta kehittää byrokratiaa organisoidakseen asioita, muun muassa. And this process is flourishing. Ja tämä prosessi on yhä kukoistava. And most countries then entered a phase of strong nationalism, national identity, and this was very much harnessed to the project of Bildung. Ja monille kansoille tuli sellainen kansallinen herääminen, ja siihenkin valjastettiin sitten tämä Bildung. Encyclopedias were written, dictionaries were written to define the language, national myths were written down to give identity, and all these things had to be learned by the children of the next generation so that they would grow up to be good Finns or Hungarians or Serbians or Scots. Kirjoitettiin tietosanakirjoja, kirjoitettiin ylös kansallisia myyttejä, ja sitten kun tämä kaikki oli kirjoitettu ylös, niin sitten se piti opettaa seuraavalle sukupolvelle, että heistä tulisi hyviä oman maansa kansalaisia. So fairly soon Bildung became privilege, it therefore became capital. So you not only had capital in the bank, you had cultural or social capital because you had Bildung. And that raised you above the workers. Ja pian siis Bildungista tuli pääomaa. Että ei ollut enää vain pääomaa pankissa, vaan oli myös pääomaa, joka oli sosiaalista ja kasvatuksellista pääomaa, joka nosti ihmisen niin kuin työläisen yläpuolelle. And this aspect of Bildung is thriving. Ja tämä Bildungin aspekti on yhä kukoistava. Yeah. Take a country like the United States, yeah, the level of Bildung or education has a direct relation to the amount of money that you have and the category of school and university you attend. Ja siis katsokaa vaikka Yhdysvaltoja, siellä varakkuuden määrä suoraan korreloi siihen, että minkä tasoista koulutusta ihminen saa ja minkälaiseen yliopistoon pääsee. So what does the state do? The state sees that, as always, there's a separation between the minority and the majority. So the state wants to raise the standard of Bildung for everyone.
Niin, ja mitä nyt tekee yhteiskunta? Yhteiskunta näkee, että on syntynyt vähemmistö ja enemmistö, ja yhteiskunta haluaa nostaa kasvatuksen tasoa kaikille. Because they notice in a globalized world, they will fail unless they educate the population for the new economy, for the knowledge economy. Ja tämä johtuu siitä, että yhteiskunnat havaitsevat, että jos he eivät kasvata kansalaisia tähän uuteen talouteen, joka on tiedon taloutta, niin silloin nämä yhteiskunnat epäonnistuvat. So 4% of the population of Finland works in agriculture, forestry and fishing. 4% suomalaisista työskentelee alkutuotannossa. That's still quite high compared to Germany, which is only less than 2%. Mikä on erittäin korkea verrattuna Saksaan, jossa on vähemmän kuin 2%. So what do most people do? They don't actually produce things like food or coal or ships. They involved in some form of knowledge, development and application. Suurin osa ihmisiä ei tosiaan tuota ruokaa tai hiiliä, vaan he ovat jonkinlaisessa tiedon soveltamisen tai tuotannon tehtävässä. So the bureaucracy has the idea to apply the same principles to education as apply in the business world. Ja byrokratialla on idea, että samoja periaatteita sovelletaan kasvatukseen kuin mitä bisnesmaailma. What in the 1990s was called New Public Management was introduced in these three key words: performativity, managerialism and standards. Ja on tämmöinen uusi... How do you call your... Doesn't matter. They were introduced these ideas, these techniques of control. But you said 2003? I said in the 1990s, In the 1990s. they introduced this idea came into public organization. Tuli uusi julkisen talouden ajattelu, johon liittyy nämä 3 käsitettä. Tuottaminen, johtajuusajattelu tai johtajismi ja standardit. So quality control Laadun tarkkailu, through testing and inspection kokeita ja tarkastuksia. only works if you have standards. Sitä voi tehdä vain, jos on standardit. And the best way to introduce this is to get people to discipline themselves. Paras tapa tehdä tätä on saada ihmiset pitämään itsensä kurissa. That's where this notion of performativity comes from. Ja tästä tulee tämä suorituspohjaisuus. Niin. The idea of performance being rewarded with social capital, with credit points, with grades, with qualifications and so on, that is performance. Että ihmisen suoritus palkitaan erilaisilla pisteillä, arvosanoilla, sosiaalisella arvolla. But it's too expensive for the state to control that directly. On liian kallista suoraan valtion kontrolloida tätä. So they create an environment of fear so that people control themselves out of fear of failure. Joten luodaan pelon ilmapiiri, jossa ihmiset kontrolloivat itseään epäonnistumisen pelon takia. So you have an inflation of qualifications. Ja sitten syntyy tällaisten syntyy niin kuin pätevyysinflaatio. So you need to have a master's degree now to teach in early years. Ja nykyään tarvitsee siis olla maisterin tutkinto opettaaksesi varhaisina vuosina. Which is not a bad thing. Ei se ole paha asia. But if the certificate is a form of privilege, then it is a bad thing. Mutta jos se todistus on etuoikeus, niin sitten se on paha asia. At the same time, the general intellectual climate is now dominated by postmodernism. Ja samaan aikaan yleinen niin kuin intellektuelli ilmapiiri on tällainen postmodernistinen. Postmodernism says many things, but for our purpose it says you are what you've been created by your social environment.
Ja postmodernismi voidaan tulkita monella tavalla, mutta meidän tarkoitusperimme se on, että sinä olet sitä, miksi sinut on luotu ympäristösi toimesta. There's no ultimate truth. Ei ole lopullista totuutta. There's no absolute knowledge. Ei ole mitään absoluuttista tietoa. There's no human spirit. Ei ole ihmishenkeä. The basic idea of Bildung is self-formation. And in the Enlightenment, it was obvious that the self was some kind of spiritual being in the human. Ja nyt Bildung tarkoitti sitä itsemuovaamista, ja valistuksen aikana se ymmärrettiin niin, että se itse, joka ohjaa, on jonkinlainen henkinen olento. So anybody who is representing a spiritual basis for education, who says there is a universal pattern of development, is running against the tide. Ja kuka tahansa, joka puhuu kasvatuksesta ja sanoo, että on olemassa universaali kehittymismalli, menee vastavirtaan. So we ask ourselves in today's world, what is education for? And the answer the government will tell us is to equip the workforce of the future with the skills and competences they need so that they can fit into the new economy. Ja nyt tässä seuraa kysymys, että mitä varten kasvatetaan. Ja yhteiskunta vastaa meille, että se on sitä varten, että tulevaisuuden työvoimalla on ne taidot ja tiedot, joita se tarvitsee. But of course there are still other ideas there, one of which is you could generally call Enlightenment humanism. Tietysti on muita kasvatusfilosofisia ajatuksia, niin kuin esimerkiksi tämä valistuksen humanismi, which in effect is aimed at an elite who need to know, who can then control those who don't need to know. Ja se on kuitenkin suunnattu eliitille, jonka täytyy tietää, että se voi sitten kontrolloida niitä, jotka eivät tiedä. There's other forms of education that say the human being is weak and doesn't know anything and needs to be formed and shaped and guided so that they are socially useful. Sitten voidaan nähdä ihmiset heikkoina ja sellaisena, että heidät täytyy ohjata ja muovata, että heistä tulee sosiaalisesti hyödyllisiä. That's the one that we would have today, that most governments subscribe to. The European Union subscribes to it. This is skills and competences. Yeah, ICT, entrepreneurship, all the things you need to be a successful businesswoman, businessman in the world today. Learn it at school, transfer it to the workplace. Tämä on se vallitseva. Useimmat valtiot ovat tämän kannalla, EU on tämän kannalla, eli että miten nämä kaikki PISA-tutkimukset ja muut, oli tämä teknologinen pragmatismi. Measure it with PISA. PISA-tulokset. But there's always a few who say that's not what education's about. Aina on muutamia, jotka sanoo, että tämä ei ole mistä kasvatuksesta on kysymys. It's about nurturing and developing the individual. On kysymys ihmisen hoivaamisesta ja kehittämisestä, yksilön. The human being in the middle. Ihminen on siinä keskiössä. We learn best through play and discovery. Opimme parhaiten leikin ja keksintöjen kautta. But then the state comes back and says, yeah, we do all that. Sitten tulee yhteiskunta takaisin ja sanoo, että me tehdään tätä kaikkea. We've researched all the most effective methods. Olemme tutkineet kaikki tehokkaimmat metodit. And we put into our national curriculum play. Ja laitoimme sinne kansalliseen opetussuunnitelmaan leikin. Britain's national curriculum has play. But not free play. Siellä ei kyllä ole vapaata leikkiä. But play in order to develop certain skills. Mutta leikki joidenkin taitojen kehittämistä varten. And along with play goes reflection of play.
Ja sitten leikin jälkeen sitä leikkiä reflektoidaan. So at the end of the kindergarten session, the kindergarten teacher is to encourage the children to reflect on their learning experiences today. Joten lastentarhanopettaja leikkisession jälkeen joutuu rohkaisemaan lapsia, että he arvioivat tämän päivän leikissä oppimaansa. But one of the main aims is not only producing people for the economy, but countering prejudice, fostering inclusion and integration. Who's against that? Mutta myös pyritään ennakkoluulojen poistamiseen ja tällaisen niin kuin yhteenkuuluvuuden vahvistamiseen. No kuka voisi olla sitä vastaan? So our task now for later, and this is where I will start the next talk, is to say where does Steiner or Waldorf education position itself in this spectrum of educational philosophies? Yeah? Ja seuraava kysymys on, että mihin Steiner-kasvatus asettaa itsensä tässä kasvatusfilosofian spektrissä? We'll discuss this then in smaller groups here in the hall. Tulemme keskustelemaan tästä pienissä ryhmissä täällä salissa. And I'll just run through the options again, what the philosophies are, so you can remember them again. Hän kertaa ne vaihtoehdot vielä kerran. So, that's the first stage of your listening. Tämä oli kuuntelemisen ensimmäinen Now we vaihe. need a period of digesting Ja before we nyt continue. sitä voi sulatella. Thank you for translating.